接货是吧？Eikö Studio 2220 Productions? Me lähdemme vetämään Crash Bandicoot 2 läpipeluvideoita. Osoitetaan, että on vaan oikein suunnattu. Noin. Mä pois. Sitten ei kun me lähdetään akuva. Noin jo. No, lähdetään vetämään Crash Bandicootin läpipeluvideota. Amerikas Cold Hard Crash. Et ole kun vetää yksi juttu tohon, niin se on sit siinä. Elikkä siis, mä jäin viimeksi neljäs maahan ja mulla on tulossa nyt videota tosi paljon. Varmaan joku pari. Yeah.
Mut siis joo, mä teen nää Cashbandin niinku loppuvideot. No. Mä yritän.
Siis joo. Toivottavasti toinen tuttu pitämään.